No niin, moi. Olkaa hyvä, että on moi. Ja nyt meikällä on uusi tukkatyyli. Ajattelin kokeilla tämmöstä uutta. Laittakaa hashtag OBB uusi tukka ja tekee jotakin hienoja meemejä tästä kohdasta. Joo, mutta eikä nyt mennä videon pariin. Ja laittakaa tosiaan IG:hen, jos keksitte jotain jauskoja meemejä meikä uudesta tukasta, niin laittakaa hashtag OVP uutukka. Ja joo, eli tänään testataan uutta läikkyä. Ja tähän kohtaan voidaan laittaa se kyseinen biisi. Mitä väliä, vaikka pisseet läikkyy. Joo, ja eikä nyt vaan lähdetä testaamaan tätä läikkyä. Paitsi, että luetaan eka minkä maakunnan tää on. Eli tää on kilpeä omia. Ja joo, pitäisi olla. Tämä en tiedä, onko tää hiiliä potulta. Sen näkee sitten. No niin, ja nyt kaivetaan tätä kilpeä omenaa. No niin, ja nyt otetaan tästä maistelutesti. Tuoksu on kyllä semmonen oven pikkasen niinku joku kilpeä omena kaikki. Katsotaan minkälainen maku. Maku on juu semmonen niinku kylpeä omena. Joo, semmonen kylpeä omena karkki, olisiko maku. Joo. Ja joo, annetaanhan vielä nämä arvostelut. Eli pullosta annan ihan tonne värikäs. Tää on rintaväri. Tuossa, mutta tällä kertaa se on vihreä. Ja joo, ihan tommonen hieno pullo, niin siitä annan 3/5. Ja väri on tommonen vihreä. Siitä annan 2/5. Vähän erilaisempaa, mitä aina nuo limukat. Ja maku maistetaan vielä. Maku on semmonen. Ei oikein meinaa tulla sitä No ehkä pikkasen tulee se omena maku jälki maku, mutta niin. Annan tästä. Annetaan nyt 3.5/5. Tälle läikkyli mulle ja suosittelen kyllä testaamaan. Ei ole mitään maailman parasta, mutta on ihan, jos tykkää kirpeästä. Mutta joo, tässä oli tämä kertainen testissä video. Ja koitetaan tälle videolle saa 100 tykkäystä rikki. Ja joo, eiköhän muuta. Tykkää videosta ja tilaa kanava. Se on moi moi.